Saa tässä istua. Kuka sä oot? Olen sihteeri. Sihteeri? Mitä sä sihteerinä teit? Oot sä niinku näitten ukkojen sihteerinä? Luuletko sun elämässä sitä paranee, jos sä puuteroit sun nokkaas sievästi ja oot sihteerinä? Eikö sä nyt ymmärrä, saatana, että mulla täys sääliksi tommosta akkaa? Pilaa elämänsä sillä, että menee sihteeriksi. Jokainen ukko johtajasta juoksuu. Sua käytetään hyväksi, tyttökulta. Sä oot niille vaan pelkkä objekti, sä oot kynnysmatto niin. Ja kun sä vanhenet, sut lempataan pikkuhiljaa ulos sieltä, kun sun ulkonäkö se ei enää riitä. Ja sä tiedät, että sun elämässäsi ei tuu tapahtuun tämän jälkeen paljon mitään mainitsemisen arvosta. Susta ei oo enää edes äidiksi. Sun elämästä tulee liukumaan pikkuhiljaa.